Oikein hyvää huomenta. Niin kuin videon titlestä näit varmaan, mä oon siis genuinely shook tällä hetkellä. Mä olen lähdössä Italiaan 2 viikoksi ypöyksin. Minä ja mun matkalaukkuni. Mä oon siis niin onnellinen tästä. Tää matka on niinku semmonen asia mulle, mistä mä oon unelmoinut jostain 13-vuotias lähtien tyyliin. Niinku et aina on halunnut käydä Italiassa. Ja nyt niin kuin lähiaikoina sit niin kuin tämän vuoden alussa vahvistui jo se fiilis, että mä haluan Italiaan, mutta mä en vaan halua yhteen paikkaan, vaan mä haluan nähdä useita paikkoja. Ja tää matka on nyt sit ratkaisu siihen haluun, koska mä tuun olemaan 5 eri paikassa tällä mun 2 viikon matkalla. Mä lennän tästä Helsinki-Vantaalta nyt Arlandaan, ja Arlandan kautta se on niin kuin connection. Niin sitä kautta sitten Milanoon, ja Milanosta mä meen junalla Venetsiaan, Venetsiasta mä meen junalla Boloniaan, Boloniasta mä meen junalla Lukkaan, semmoiseen pieneen kaupunkiin Toskaanassa, ja Lukkasta mä menen viimeiseen kaupunkiin, joka on Rooma, koska kaikki tiet vievät Roomaan. Ja mä oon siis niin onnellinen tästä, mun siis sydän vaan tykyttää ilosta, ei niin kuin pahalla tavalla, todellakaan hyvällä tavalla. Joo. Mä oon siis speechless, mut joo, mä nyt pysähdyin tähän, koska siis vloggaaminen näin niin ei oo sille oikein edunmukaista, koska tästä lähtee vähän ääntä. Tilanne on semmonen, tälleen lyhyesti sanottuna, miltä tuntuu, hyvältä tuntuu. Mä en oo nukkunut sekuntiakaan tästä yöstä, koska oon vaan ajatellut tätä matkaa. Mut joo, nyt mä lähden kävelemään tonne Huopalahden asemalle, niin mä kerkeen siihen mun junaan, että mä pääsen lentoasemalle, niin nähdään kohta. No niin, mä oon nyt lentoasemalla. Just juna saapui tähän, seuraavaksi check-in. Ja sit vissiin turva, mulle hajukaan miten tää järjestys menee. Mä en oo lentänyt 7 vuoteen, niin I have no idea. Check-in lennolle oli niin kuin superhelppo. Siinä oli semmoset koneet ja sit mä sain siihen vähän apua, koska stupido. Ja sitten laukkujen pudotus oli niin kuin bum bum bum. Siis en ymmärrä, miten voi olla näin helppoa. Ei ollut ainakaan silloin, kun mä viimeksi lensin. Tai en muista ainakaan niin. Mut mä varmaan nyt menen suoraan turvaan, että mä pääsen vessaan johonkin R:lle. Mä oon super excited. Kaikki meni hyvin, tai on ainakin tähän asti mennyt. Niin. Ihanaa. Turva on hoidettu ja check-init, niin kuin mä äsken sanoinkin. Ja elikkä toisin sanoen stressaavi vaihe on ohi. Mä oon nyt menossa mun porteille, se on numero 30. Se on suoraan tossa edessä, elikkä siis Tukholman Arlandaan lennän tästä. Jatkolento, mä oon varmaan sen jo 15 kertaa tässä sanonut, mutta sanonpahan nyt vielä kerran. Ja katsotaan, saisinkohan mä tästä jotain pätkää siitä mun koneesta. Siinähän on, siitä näkyy puolet. Mut joo, very excited olen. Pitkästä aikaa lentokentältä on ihan back to memory lane. Eikä silleen jännitä, mä ajattelin, että mua niinku jännittää. Mut enemmän mua just jännitti se, että saaks mä tsekattua itteni sisälle. Ja sitten, että tuleeks tossa turvatarkastuksessa jotain ongelmia. Ja nehän otti kyllä musta semmosen jonkun satunnaistesti, jonkun näytteen. Mut it's okay, siinä se kesti ehkä niinku 5 sekuntia, niin siinä ei ollut niinku mitään hämminkiä. Mut joo, mä menen tähän nyt valmiuteen ja kohta boardaan. Sisään. Valmiina lähtöportilla 30. Yes. Terve. Hei. No niin, Tukholman Arlandalle päästy turvallisesti, lento sujuu ihan moitteettomasti. Oli pari, niin kuin, mitä niitä on, turbulenssia, niin joo. Mut ei ne silleen häiritse mua, että ihan semmoista pientä, niin en paskonut housuihin. Niinpä joo, mä en oo tippaakaan siis nukkunut viime yönä, ja nyt alkaa se väsymys tuntumaan. Siis mä just kelasin tossa lentokoneessa, että alanpa tästä sitä nukkumaan. Nukun tässä 20 minuuttia ennen kuin laskeudetaan. No vittu ei, kun me laskeudettiin niin kuin heti, ja mä en osaa puhua suomea enää. Kato, kun mä oon ulkomailla. Mut joo, tää on ihan yksi betonihalli. Siis kattokaa nyt tätä. Not cute. Not cute at all. Mut joo, nyt mä tarvii jotain syötävää ja pientä purtavaa, koska muuten minä menehdyn. Ja mä menen nyt sisälle.
äsken oli hauska, siis kun mä olin kävelemässä tähän ulos, niin kun ne tarvitsen raitista ilmaa tyylillä, niin mä kävelen tuolla niin kuin tukkahulmuten ja sit mä niin kuin meen kulman ohi ja siinä on niin kuin tullivirkailijoit varmaan niin kuin 10. Ja ne niinku tyyliin nojailee seinille, kun jotkut vittu hood boys. Ja sit mä vaan niinku sain semmosen sydärin, kun ne vaan niinku oli siinä. Ja mä tuun kulman takaa ja mä en niinku nähnyt niitä. Ja ne katto mua silleen, että mitäs vittua sulla on. Niin joo, terminaali femma. Siis tää on ihan kauhea, kun ei täältä niinku en osaa. Ja mä kävelin äsken varmaan niinku 0.5 kilometriä. Ehtien uloskäyntiä, niin etsin nyt itseni takaisin. Toivottavasti pääsen. Onpa niinku ei ollenkaan imartelevä valaistus, mut boarding alkaa vissiin ihan näillä näppäimillä. Niin uuteen koneeseen vaan, siellä saa ehkä nukkua, jos saisi. Se on 2:45, niin siinä kerkee ottaa pienet torkut. Se on tarpeeseen. Mut joo, mä hyppään tohon koneeseen ja nukun. Nähdään Milanossa. No niin, mä oon tässä jo varmaan 1.5 tuntia sitten saapunut Milanon Malpensa-lentokentälle. Ja nyt mä olen tällä hetkellä juna-asemalla. Ja ostin äsken liput, mikä oli muuten helvetin muista säätöä, kun et tiedä kaupungista mitään, niin mä menin niin kuin aivan sokkona, että mä pyysin joltain apua. Ja sit mä niin kuin kiertelin koko tätä junamestaa ympäri ja kyselin siltä samalta ihmiseltä sitten, että niin muuten, hei mihin mä meen. Niin se sanoi, että tästä lähtee, tai no tää on ainoa raide, missä lähtee Milano Centrale, niin pakko se on tää olla. Toivotaan parasta. Päätepysäkki. Oikein hyvää huomenta Milanosta. Kello on tällä hetkellä 9:30, ja mä oon lähdössä Vodafonein johonkin ison konttorin täällä Milanossa. Ja mä eilen yritin kuvata ja mä sanoin Snapchatissa, että ei tuu mitään videota, mutta tässä sitä nyt ollaan. Eilenen oli silleen matkailultaan aika katastrofi ja varsinkin se, että mä kuvaan My Day-päivän, koska mä en ollut siis aikaisempana yönä nukkunut ollenkaan matkakuumeen takia. Ja niin kuin lennot sujuu jo hyvin, mutta sitten kun mä pääsin tonne Milano Malpensan lentokentälle, niin kävikin ilmi, että se Malpensa on vähän niin kuin Helsinki-Vantaa. Että sieltä pitää ottaa niin kuin juna ja siinä kestää kauan. Ja sitten mä tulin Milano Centraleen, joka on vähän niin kuin rautatientori meillä. Ja tää kaupunki on niin iso. Tää on 3 miljoonan ihmisen kaupunki. Niin se selittää vähän tätä kokoa tässä, että mistä puhutaan. SIM-kortti on semmonen asia, mitä mun unohdin, koska se on semmonen, niin kuin mitä sä otat itsestäänselvyyksenä, että sulla on netti ja sä voit soittaa puheluita, mutta ei niin kuin tietenkään, kun mä oon 2 viikkoa täällä, mä käyn 5 eri paikassa. Nyt mä oon Milanossa, sit mä menen Firenzeen, sit mä menen Bolognaan, sit mä menen Lukkaan ja Roomaan ja sieltä lennän vasta kotiin. Ja mulla on paljon Airbnb, mulla on kaikki Airbnb, joka toimii vaan netillä, ja sit mulla on paljon junalippuja, jotka pitää avaa niin kuin netin kautta. Niin mun on pakko saada se netti. Mä en oikeesti rehellisesti sanoen tiedä, mitä tapahtuu, jos mä en niin kuin saa nettiä. Sit mä vaan menen ilman nettiä ja etsin jostain aina ilmaisia wifejä. Mut joo, nyt mä vedän täällä ikkunat kiinni, tänne tuli jo joku kärpänen ja mä lähden kävelemään sinne Vodafone Villageen, joka on tässä ihan lähellä. Mut sitä ennen mä esittelen teille nopeetan mun puolen tästä Airbnbistä, siis tässä on mun sänky. Se on silleen aika vaatimaton. Siellä on kukkia ja tää on siis niinku, tää on keittiö, missä mä niinku nukun. Tää on niinku kämppä, joka on jaettu 2 osaan. Ja sit täällä, tossa on toi ulko-ovi. Siinä on peili, mulla on kassi, mä oon juuri lähdössä. Siellä nukkuu toinen, hän on Los Angelesista. Ja sitten täällä on vessa, joka on erittäin kiva. Mulle ei oo silleen asiaa tonne toiseen huoneeseen, koska se ei oo mun maksama huone. Mun maksama huone on toi pienempi ja en tiedä, se on varmaan sit halvempi tai jotain, tai en tiedä. Varmaan sama hinta. Mut sekin on ihan semmonen perushuone. Niinku se on niinku makkari ja sitten siihen makkarin kautta pääsee tohon, missä on parveke. Mut mä en nyt mene sinne, koska se nukkuu. Se olisi vähän törkeä, että mennä kameran kanssa sisään ja olla silleen good morning! Mut joo. Mä lähden nytten kävelemään sinne Vodafone Centeriin ja katsomaan, että onks mä kusessa. No niin, mä kävelen tällä hetkellä kadulla nimeltä, en tiedä. Joo, ihan vitu hyvin meni, mut joo, siis tonne mun pitäis mennä. Siellä on Vodafone Center siinä.
Okei, no niin mä oon nyt täällä Vodafone Centerillä ja siis tää on valtava. Siis mitä vittua? Ja niinku hieno silleen, niinku moderni. Tonne mun pitää mennä. Siinä oli jotain paikallisia ja ne sanoi, että 10:00 se aukee. Niin mä saan SIM-kortin ja jos mä en olisi tänään saanut SIM-korttia, niin mä en tiedä mitä mun matkalle olisi tapahtunut. Ei varmaan mitään hyvää. Mut joo, anyways, tässä odotellaan noin 7 minuuttia, niin se aukeaa. Okei, homma on hoidettu, maksettu ja mulla on SIM-kortti puhelimessa. Se sanoi, että siinä aktivointikoodissa kestää tulla jotain 20 minuuttia tai 30 minuuttia, niin... Mut joo, kävin eilen siis semmosella operaattorilla nimeltä Wind. Ja kun mä menin sinne sisään ja kysyin, että onks niillä niinku prepaid-kortti mahdollisuutta, niin ne sanoi niinku suoraan, että ei, sun täytyy kokeilla Vodafonea. No, sit mä menin eilen Vodafoneen niin kun monta tuntia myöhemmin sen Windin jälkeen, joskus kello oli silloin varmaan jotain 7. Ja mä menin ton samasen liikkeen eteen, ja se ei ollut auki sillä hetkellä. Ja mä olin silleen, että mitä helvettiä, eikö mä saa SIM-korttia. Ja siis sen on tajunnut vasta tässä niin kuin lähiaikoina, että miten tärkeä internet on niin kuin ihmiselle. Koska tuntemattomassa kaupungissa niin et sä voi tehdä mitään ilman internettiä. Ei GPS, ei mitään. Niin sanotaan, että toi 20€ tossa SIM-kortista oli halpa hinta siihen, että mä olisin eksynyt jossain Venetsian asemalla ja joutunut nukkuun jossain fucking kadulla, kun mä en saa yhteyttä Airbnb-ihmiseen. Niin se on halpa hinta. Mut joo, nyt mä menen takas kämpälle juomaan vettä, koska se on ihan tässä lähellä. Ja sitten mä odotan, että mä saan sen aktivointikoodin. Ja sit mä menen suoraan keskustaan vähän tutustumaan Milanoon, koska mä en oo siis vielä käynyt tekemässä niinku mitään muuta kuin vaan säätänyt täällä. Ja yrittänyt niinku arrangea mun elämääni Italiassa. Mut nyt näyttää siltä, että kaikki on ihan hyvin. Niin mä kävin tossa Airbnb-kämpillä äsken, odotin sen aktivointikoodin saapumista ja se on aktivoitunut ja mulla pitäisi niin kuin nyt olla netti. Jos täällä olisi niin kuin se nettiasetus päällä, että niin kuin, no niin nyt on netti. Niin anyways, nyt mä meen lähimmälle metroasemalle, joka on ihan tossa lähellä, onko se Inganni tai joku. Ja sit mä ostan sieltä päivälipun. Ja sit mä meen Milanon keskustaan. No niin, nyt on metroasemalla käyty. Ostettu 2 päivän joku cruiser-lippu. Ja nyt mä meen tohon mun edessä olevalle ratikka-asemalle tai pysäkille. Ja sitten kaupunkiin. Mä ajattelin mennä sinne Milanon katedraalille. Se on joku suosittu paikkani. Sinne meen, tai no niinku silleen suosituin paikka varmaan Milanossa koko fucking kaupungissa, niin se on ihan hyvä mistä aloittaa. Pitää vaan katsoa, ettei niinku napata mitään mukaan sieltä, koska siellä on aika paljon kulma pickpockets. No niin, mä oon nyt saapunut tänne Milanon keskustaan. Jumalauta, täällä on hienon näköistä. Mä menin jonnekin Duomo-pysäkille ratikalta siitä jostain San Cristoferista, mistä mä lähdin. Ja siis jumalauta, täällä on upea, siis tää katto ja kaikki. Ja ihan vitusti ihmisiä, siis niinku Helsinki's shook. Ne rakentaa tästä just vissiin ilmeisesti jotain, joten sen takia siinä on tommonen tyhmä este edessä. Me oltais muuten nähty toi katedraali tosta, tai mä oisin voinut kuvaa sitä suoraan, mutta nyt mä joudun siirtymään, onpa mun elämä vaikeaa. Oh my god, tää on tämmösen niinku vanhan, tai tää ainakin näyttää vanhalta, vanha jutun niinku sisällä tämmönen juttu, ihan hämärän näköistä. Siinä se nyt on. Milanon ykkösnähtävyys, niin kuin näkyykin, niin täällä on niin kuin muutama muu kuin minä. Toi on upea, mä haluan käydä siellä. Täällä Duomolla tai täällä katedraalilla on joku mielenosoitus menossa ja se on niin kuin hyvä merkki, että voi pysyä pois. Mä oon tässä siltä niin kuin ympäriltä, mutta nyt ei valitettavasti tohon Duomoon päästä, enkä mä kyllä odottanutkaan, että mä pääsen sinne. Kun sinne jonotetaan aina ihan vitusti ja mä en niin kuin jaksa jonottaa. Mä en ole niin kuin semmonen, että mä yksin seison jossain jonossa. Ja vaikka olisi toi katedraalin katto, niin se olisi niinku next level upea. Mut se maksaa kuulemma ihan sikana päästä tuonne katolle, niin mulle ei myöskään mitään 80 heittää johonkin touriin, että... Et silleen, nyt mä haluan etsiä jonkun sandwichin ja sit mä kiertelen vähän tätä Blazea lisää ja... Silleen näin kun yksi matkustaa, niin pitää koko ajan tietää missä on. Mut mä oon onneksi semmonen, että jos mä kerran elämässäni käyn jossain paikassa, niin mä muistan sen aina.
niin kuin, että mä oon käynyt siellä ja mä muistan, miten sieltä tullaan pois. Että mä en oo sit silleen, että vau, mä en tiedä missä mä oon. Siis vitsi, tuolla ulkona on kuuma, mutta mä tulin nyt johonkin kahvilaan. Ton katedraalin ulkopuolella on joku tämmönen ostoskeskus, niin kuin näkyy. Niin tämmöseen kahvilaan. Tää nyt ei oo aitoa ja italialaista. No en mä tiedä, kyllä tää cappuccino aika hyvä on. Mulla on pieni oma moment tässä. Mulla on jotain leipää, ihan jotain perus. Mä kysyin, että mikä on kasvissyöjälle hyvä, niin sanoin, että tuo. Niin otin sen, että I'm having a moment right now, mutta mä jatkan syömistä ja sit katsotaan minne tuuli vie mut. Siis jumalauta, tää kaupunki on upea. Siis vittu, kattokaa tätä. Mä suosittelin, jos joskus haluatte tulla Italiaan tai käydä Italiassa, niin aloittakaa Milanosta ehdottomasti. Siis kattokaa tätä. Ja toi jatkuu niinku pitkälle tonne asti. Siis tää on... Mitä? Ihan järkyttävän hienoa. Mä oon nyt tällä hetkellä jossain niinku muotimestassa. Siis tää on ehkä maailman upeinta. Siis täällä on Versace, Prada, tässäkin on Prada. Louis Vuitton on tuolla, siis mitä ihmettä, ja kattokaa siis toi katto. Tossa on maalauksia, siis tää lattia. Siis tää on vaan jotain upeeta. Kyllä on muuten, joo. Mulle itse asiassa äsken myytiin 2 tämmöstä jotain rannenauhaa ilman tietämättä, niin kun mä en edes niin kun halunnut niitä. Joku äijä tuli vaan juttelemaan, siis sanoi, että give me your hand, anna käsi, ja sit se kiinnitti näin, oli silleen, anna 10 € Afrikalle. Sit mä olin silleen, olisin se pitänyt arvata, mä annoin sit 2 € ihan vaan, koska mä voin. Silleen miksei. Hän nyt ne kiinnitti siihen, mä nyt sanonut, että ota pois. 2 € hän sai. Noniin, mä oon tällä hetkellä vielä kaupungissa ja mä ajattelin, että nyt mä käyn siellä Airbnb-kämpillä nopeasti. Jos mä menen tänä illalla vielä uudelleen tänne, niin mä vaihdan ehkä päälle jotain vähän enemmän muodikasta. Mulla on se mun Marimekko-puku mukana, excuse me. Niin vois laittaa sen ja sit mennä takas tonne, missä myydään Gucci, Louis Vuitton ja niinku tommoista muotihommaa. Jep. Koska silleen mä oon silleen aika nothing special vaatteella tänään, siis niinku revityt housut, tasaraitapaita ja asemakaavakassi, niin tässä on niinku nothing too special. Mut nyt mä otan ratikan takaisin kämpille ja sitten ehkä tuun tänään takaisin, koska kello on nyt 1:30, niin mulla on ihan hyvin aikaa. Ja tää rysä on niin kova, en mä tiedä, mua ei ahdista, mut mua pelottaa niinku, että täällä on niitä niinku, tää on upea valotus, joo tiedän. Mut niinku pelottaa, että täällä on niitä, tiedätkö, taskuvarkaita. Se jotenkin, koska aina kun mennään ihmishässäköihin, niin niitä voi olla. En mä nyt sano, että joka toinen on varas Milanossa, mut siis tää on 5 miljoonan ihmisen kaupunki. Varmasti löytyy niitä kusipäitäkin täältä. Niinku aivan sata varmasti, mut joo, täällä on ihan sikakuuma. Mut joo, ratikka 14 menee suoraan sinne, se on joku San Cristoferi asema tai joku tommonen. Niin mä menen sinne, leputan hetken, pesen kasvot, kiitos, ja sit varmaan tuun takaisin pyörii tähän kaupunkiin. Mä kävin vaan pienen osan ja otin vähän kuvia ja tälleen. Niin mä oon palannut takas tänne kämpälle tuolta kaupungista ja nyt mä ajattelin, että mä lepäilen tässä hetken ja käyn ehkä tuossa alakerras juomassa cappuccinon tai jotain. Ehkä syömässä vähän myöhemmin, mutta nyt mä vaan niin kun chillaan hetken. Kävin kahvilla. Nyt mä menen supermarkettiin kattoo, ostaanko mä sieltä jotain. En tiedä, varmaan. Jos menen, niin ostan. Tois ihan kiva saada jotain niin kun tonne kämpille, jotain pientä purtavaa jo. Snacks, jos tekee mieli. Mut joo, kahvi oli hyvä. Mä söin semmosen... Vitsi, mä unohdin kuvaa sen, mut siis mä söin semmosen croissantin, missä oli niin kuin kermavaahto ja jotain hilloa niin kuin sekoitettu sisällä. Aivan sairaan hyvää, siis ikinä syönyt niin hyvää croissantia, kun ne tekee sen siellä paikan päällä. Niin jumalaude. Mut joo, perfection. Italian ihana. No niin, oikein hyvää iltaa. Kello on nyt jo 21:15. Elikkä jo 9, ja mä ajattelin, että mä menen tossa varmaan 1,5 tunnin sisällä nukkumaan. Mä oon editoinut jo tässä koko tän videon, elikkä tää video on erittäin niin kuin viime tipassa, niin kuin viime hetkellä tehty, koska huomenna kello 13 tämä video julkaistaan.
mikä on cool siinä mielessä, koska usein mä teen silleen, niin kuin, että keskiviikkona tyyliin kuvaan ja sit mulla on aikaa editoida 12 vuotta. No ei, mutta siis niin kuin sunnuntaihin asti. Ja uploadaan sen, kun mä käytän sitä ajastettua niin kuin julkaisua, koska se voisi olla vähän tylsää niin kuin istua aina joka sunnuntai koneen äärellä kello 16, niin kello 13 siis painamassa sitä nappia silleen, että publish now. Mä ajattelin, että mä wrap upaan tämän My Dayn tähän paikkaan. Toivottavasti tilaat tämän kanavan. Varsinkin tähän videoon on käytetty erittäin paljon efforttia ja jos pidit, niin kerro mulle siitä jättämällä peukku pystyyn. Et menetä siitä mitään. Look, Dennis is desperate. No ei. Tee mitä ihan rehellisesti haluat. Mut joo, me nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!